Munan aika vaikea oli, jos minä tämän lain laittaisin toinen näitä, että se on kaiken Morris olisi yhtä samassa kulmassa tuolla ylhäällä. Mutta se on tietysti teidän ratkaisu. Mites muut sitten, jos ajattelee sontaakia, niin onko kaikilla tai joskus hajontaa, onko joku painu sontaakin voimakkaasti immateriaalinen puoli? Kukaan taas katuu. Etkö nämä paperikäsit kerätä? Verrata. Verrata, että kantaa mitä missäkin on. Asia on niin erikoisesti kyllä, mutta mun mielestä se on jotenkin aika vahvasti. Mä olen se vähän epäselvää, koska se on immateriaalinen materiaali, mutta kyllä se jotenkin se ei, niin kuin, se ei musta anna missään vaiheessa ymmärtää, että se kauneus liittyisi mihinkään niin kuin suurempaan kuvioon. Että se ei sen sille, kuinka koetaan tulla mitata sitä, mutta mun mielestä se on hyvin sellainen. Jos tämän, mä ymmärsin tämän akselin, niin että tavallaan että se on niin kuin maan näin. Joo, se on ikään kuin levittää pitkin sitä akselia samaa henkilöä. Joo, se on se. Niin sitten ne toimii hyvin hyvin. Ne erottelu välineenä siellä tiedossa. Joo, mutta sitten se on vähän niin sekä että, se ei ole hyvä väline silloin. Voi koskaan niitä analysoimaan. Mutta se on niin hyvä, että otit tuon esineen, koska jos puhutaan aikaisemmin samasta jutusta, että tämän silmän